Kristuksessa Jeesuksessa. Monet tuntevat minut. Minähän en ole niin paljon muuttunut. Mä olen entinen Ylihärmän kirkkoherra. Te sen sijaan olette todella paljon muuttuneet. No, on tässä tiettyä. Mä olen silloin hyvin vanha jo, kun mä Härmään tulin 66. Mä olin 29. Eihän te ole koskaan niin vanhaksi tuukka. Ja te olitte silloin vanhimmat 15-16 ikäisiä. Suurta osaa teistä eivät ole ollenkaan minun seurakuntanuoria, nimittäin en mä niin monta vuotta ollut seurakuntanuorten vetäjänä. Tuli toiset nuoremmat, mutta tunsin kuitenkin jollakin tavalla kauempaa, että olen yhä edelleen kirkkoherrana vastuussa teistä. Te katsoitte, että minkä takia mä kävelen tällä käpillä. Käppi kädessä. Komeuttaa se on kissallakin häntä. Mutta niin, mun kuntoni ei ole enää oikein hyvä. Mä siellä Keniassa ollessani vajaa 10 vuotta sitten niin sain sellaisen, josta lääkäritkään ei ole päässyt selville, vaikka tosi paljon tutkinut. Mulla on niin tasapainossa vikaa, kun mä kuljen. Ei aina, mutta välillä. Ja ne sanoo, että se on joku trooppinen pöpövirus ollut, tai sitten jotakin myrkkyä syönyt. Mä itse olen lähinnä sitä mieltä, että kyllä se oli sen kisi-miesten kapinan aikana niin mustaa magiaa. Lääkärit ei oikein tykkää, kun mä väitän, että tämä on mustaa magiaa. Mutta joka tapauksessa niin mulla on vaikeuksia joskus kävellä. Jotkut sanoo, että mä heilun, mutta mä taas väitän ihan vakavana näin, että mä kävelen aivan suoraan ja tällä tavalla, mutta maa heiluu.
Jos te olette olleet Vaasan laivalla joskus myrskyllä, niin siis maa heiluu ja sen takia on vaikea kävellä. No niin, tämä siitä ja kaipa tämä on kuoleman tauti, se menee eteenpäin kaiken aikaa. Oli kiva tulla tänne. Näki teitä. Useimmat teistä tuntee vaan isän ja äidin näystä. Olette niin muuttuneet. Ja tää on tossa. Silloin kun mä Ylihärmään tulin, niin teidän isät ja äidit oli nuorempia, paljon nuorempia kuin mitä te nyt olette. Mutta minkä takia mä mielelläni tänne tulen, niin mä haluaisin nyt yhä selvemmin teille sanoa, että te olette saaneet kokea yhden sellaisen ihmeen, jota hyvin harvat nykyiset seurakunnan aktiivit jäsenet ovat saaneet kokea. Ja se oli herätys. Mä itse olen saanut olla mukana 3 herätyksessä. Mä vähemmän mainostin sitä aikanani, että silloin kun mä olin 10-12-vuotias, niin Keski-Pohjanmaalla, Lohtajalla, Himangalla, Kannuksessa, Toholammilla, Vetelis, Kaustisilla, Kokkolassa, niillä seutuilla, lähinnä Perho- ja Lestijokilaaksoissa, oli herätys. Silloin oli miehet tullut sodasta, sota oli päättynyt ja oli tosi paljon sotalestiä ja tosi paljon miehiä, jotka oli aivan siis armeijassa luvanneet Jumalalle vaikeissa hetkissä, että jos minä tästä selviän, niin minä annan elämäni Jeesukselle. Ja tällä. Kun ne tulivat, niin useimmat niistä ne juopotteli, pontikka virtasi ja tansseja pidettiin joskus 7 päivänä viikossa ja se oli sellaista elämää, että kun nykyään sanotaan, että pahaa nuorisoa, niin jos mä vertaan siihen aikaan, niin nykyään nuoret on pyhäkoululaisia verrattuna niihin. Toisaalta niitä painoi Jumalalle antamat lupaukset ja tyttöjä vastaavasti. Ne oli rukoillut poikien ja isiensä puolesta. Toisaalta meno oli aivan kamalaa. Ja sitten tuli tämä herätys. Se oli mä olen tutkinut nyt eläkepäivinä ja haastatellut niitä ja kirjoittanutkin siitä, joka oli silloin aivan kauhea, kun vaan papit sai. Tytöt ja pojat puhuivat ja todistivat ja pitivät tilaisuuksia ja suuri osa niistä on yhä edelleen uskossa ja ne on Keski-Pohjanmaan niiden alueiden myös muualla, niin se on se kantava evankelinen herätyksen ihmiset, vastuunkantajat on siitä. Lauloivat lauluja, kulkivat talosta toiseen ja siinä ei ollut mitään hurmoksellisuutta, vaan se oli elämäntavan valinta ja siinä oli tämä, että Jeesus pelastaa. Minä olin siinä silloin mukana ja muistan, kuinka lupasin elämäni Herralle, vaikka olin, niin kuin Tikkamäen Jorma tässä sanoi, että oli pikkusen alamittainen silloin vielä, kun tuli seurakunta. Niin mulla oli ihan sama juttu, että mä olin alamittainen, että mä en päässyt niiden nuorten kanssa. Mutta kun mä olin sairas, ne toivat kaikenlaisia kirjoja ja lehtiä. Mä muistan sellaisen tapauksen, kertomuksen, kun se kertoi vanhasta lähetyssaarnaajasta, joka sairasti ja huomasi kuolevansa. Niin se lähetyssaarnaaja rukoili siinä, että Jumala auta minua vielä parantumaan. Jos ei sen takia, että mä nyt niin haluaisin elää, mutta täällä on niin paljon ihmisiä, jotka ei Jeesuksesta mitään tiedä. Niin seuraavana yönä se lähetyssaarnaaja näki unen, että enkeli tuli ja sanoi hänelle, että Jumalalta terve, tuu pois vaan jo. Että minä olen valinnut
jo 100 uutta lähetystyöntekijää. Ja sitten siinä oli se kertomus loppu siihen, että olisitko sinä, joka tämän luet, niin yksi heistä Jumalan valituksesta. Ja mä siellä sairasvuoteellani nostin käden pystyyn ja sanoin, että Jumala, jos mua tarvitset, kyllä mä oon valmis. Ja se painoi mua sitten kautta vuosien, vaikka mä olin välillä aivan maailmassa ja sitten taas Jumala otti kiinni ja tuli toinen etsikkoaika ja olin pappina, niin se aina vaan painoi, että sitten vanhana mun piti vielä mennä lähetysmaille. Se painoi sillä lailla, että hyvä virkas löyssä, niin ei se kerta kaikkiaan. Minusta tuntuu, että mä oon lapsenaan annetun valan rikkoja Jumalalle, jos en mä lähde. No niin, mä näin tämän herätyksen. Sitten Keniassa mä näin toisen herätyksen. Se oli jo aikaisemminkin alkanut siellä, mutta nyt viimeisellä jaksolla, siis 92, 6, niillä vaiheilla, niin Maasai-alueella oli sellainen kummallinen herätys, joka mä oon istunut, siis siinä oli 2 elementtiä. Yksi oli, että niin sinne tuli pahoja henkiä. Siis terveet ihmiset saattoi ruveta käyttäytymään aivan niin kuin Raamatussa kerrotaan niistä riivaajista. Ja mikä kaikkein kauheinta oli, Maasai-heimaan on todella patriarkaalinen. Siellä on naisella paljon arvoa ole, mutta kun jollakin miehellä oli useampiakin vaimoja ja paha henki meni niihin vaimoihin, ne ei totellut sitä miestä. Ajatelkaa, kun mä oon tästä kertonut, niin jotkut ovat sanoneet, että Suomessakin on nytkin liikkeellä sellaisia pahoja henkiä, että naiset eivät tottele miestä. Mutta siellä se oli kauhea juttu. Mutta sitten kun ne huomasivat, että jos vaimo kastetaan kristityksi, niin se paha henki jättää. Siis oli tällaista hurmoksellisuutta. Ja sitten toisaalta maasaat huomasivat, että he ovat jääneet kaikesta jälkeen, kun heidän entiset orjansa ovat kristittyjään ja ne ajaa hienoilla autoilla ja osaavat lukea ja he ovat jäljessä ja paine lukutaidottomina edelleen leviään hoitavat. Mä oon istunut, se oli viimeisenä jouluna muutamaa päivää ennen kuin mä lähdin sieltä. Mä istuin ainoana valkoisena kaukana siellä Maasai savannilla ja kylän miehet tuli siinä. Muistaakseni toi 12 kylän vanhinta ja mulla oli Maasai opiskelija siinä, joka käänsi mulle. Ne ilmoittivat, että he haluavat liittyä, koko kylä haluaa liittyä kirkkoon. Kaikki pitivät puheita sinne ja sitten äänestettiin ja sitten, että mihin kirkkoon mennään. Sitten se puheenjohtaja siinä kyllä pani sanoi, että tässä olisi luterilaisen kirkon lähetyssaarnaaja ja sitten tässä on hänen veljenpoikansa, josta tulee pian pappi. Niin siinä päätettiin yhdessä kokouksessa polttavaan auringon alla. Mulla oli takki tällä lailla päällä, kun siinä ne kysyvät välillä, että onko sulla kylmä. Kylmä kauhea helle. Ja niin ne kysyvät. Ja sitten ne päättivät, että liitytään luterilaisen kirkkoon. Ja se poika, se Joosef Ole Momposi, josta olen kirjassakin kirjoittanut, se sanoi, että nyt sinä lähetät niin paljon lähetyssaarnaajia täällä, että 10 vuoden kuluttua ne on kaikki joko muslimeja tai kristittyjä. 100 vuotta sillä seudulla on yritetty lähetystyötä ja kukaan ei ole kääntynyt, tai juuri kukaan ei ole kääntynyt
niistä oli vain 5% maasalaista oli kristittyjä. Ja nyt muutamassa vuodessa tapahtui tällainen repeäminen. Kaikki, siis kyläläiset, se oli tällainen herätys, kun me pysäytettiin auto johonkin markkinapaikalle. Niin tultiin autoon kolkuttamaan sanomaan, että tuokaa kirkko meillekin. No niin, mä näin siellä tämän herätyksen. Mutta nyt mä sanon teille tämän asian, että te olette nähneet herätyksen. Se ei ollut sellainen kuin Keski-Pohjanmaalla, se ei ollut sellainen kuin Maasajalla, vaan se oli samoja konsteja on yrittänyt moni muu. Mutta Jumala antaa tulen silloin, kun hän antaa. Ja silloin sydämet valmistuvat ja ihmiset puhuvat toisilleen. Täällä puhuttiin Heinolan Antista ja Rinkineva Heikistä ja Anni Kelenius oli yksi tärkeä ja Tapani Herttua ja niin edelleen. Mutta ei se ollut näistä ihmisistä kiinni, vaan Jumalan tuli oli valmistanut tilanteen ja toinen toisilleen puhuja. Mä en ole itse koskaan ollut mikään karismaattinen henkilö. Se tulee ja se menee. Harvat saavat sitä kokea. Te olette olleet tällaisessa liikkeessä mukana. Nykyään Suomen kirkossa ei näistä niin kovin paljon välitetä, mutta muistakaa, että te olette itse tulleet vedettyä. Ette te halunneet, että Jumalan henki itse veti teidät tähän. Ja mä tiedän, että se jatkui pitkään sen jälkeen, kun mä en ollut enää missään tekemisissä. Sitä, siis nuorisotyössä. Sitä sanottiin nuorten toiminnaksi, koska tuntui liian pyhältä sanoa, että meillä on herätys. No niin, tää oli mun ensimmäinen asia, että miettikää tätä. Sitten toinen asia on, se on varoitus ja se on profetia. Nimittäin mä olin silloin Ylihärmässä vielä, kävin Helsingissä silloin tällöin erilaisissa kokouksissa ja oltiin Kauniaisten Raamattuopistolla. Siellä oli sellainen nyt jo tietysti pitkään eläkkeellä ollut professori Jouko Martikainen, joka meille luennoi siellä. Se oli 70-lukua pahinta taistolaisaikaa silloin. Siis taistolaiskommunistien aikaa. Silloin kaikki papit, tai ei kaikki, mutta monet papit kirppeet ajattelemaan, että kyllä kommunismi tulee joka tapauksessa. Nyt täytyy vaan niin kuin, miten parhaiten tähän kommunismiin kirkko sopeutuu niin, että saadaan kuitenkin toimia. Ja Martikainen sanoi, hän on patristiikan ja idän kirkon tutkija oli ja tällainen satanologia. Niin hän sanoi, että te haukutte aivan väärää, kun te luulette, että kommunismissa on jotakin. Se on maallisuutta, se on kateutta, kaikki rakentaa tähän maailmaan. Ja se menee muutamassa 10 vuodessa ohi. Siinä ei ole voimaa, koska siinä ei ole henkeä. Mutta että islam on tulossa. Hän oli silloin 6-70-luvulla idässä. Islam on tulossa ja kaikki voimat täytyy panna siihen islamin tuloon. Ja hän painotti, että islamissa on henkeä ja voimaa. Ja se on kristinuskon haastaja. Silloin kirkko virallisesti naureskeli tällaisille puheille. Mutta minä onneksi säilytin nämä monisteet silloin, mitä saatiin. Olen niitä vävyillenikin näyttänyt ja muille sitten. Mä silloin puhuin jonkun verran, en muista täällä kuinka paljon muistaa. No niin, kommunismi kaatui. Uskoitteko te aikanaan muuten, että kommunismi kaatuu kuin kortti? Sen jälkeen on tullut islam. Kun mä olin nuori koulussa, silloin opetettiin, että 33%, kolmannes ihmiskunnasta on kristittyjä.
9% on muslimeja ja sitten on buddhalaisia ja muita. Tällä hetkellä 33 tai pikkusen alle on kristitty. Kristinusko ei ole levinnyt, mutta islamilaisia on yli 20% nyt jo. Se on kaksinkertaista. Ja seuraavan ja niin kuin olette nähneet, että eurooppalainen ei tätä tajua. Ne sanoo, että voi niitä pitää auttaa, Osama bin Laden ja muuta köyhiä pitää auttaa. Ei ne rahaa pyydä eikä leipää. Niillä on sitä, eikä ne sitä itke, vaan ne haluaa tämä turmeltunut eurooppalainen, amerikkalainen, kristillinen elämäntapa pitää lopettaa. Ja kaikista pitää tulla Allahin kannattajia. Monet on hiljaa, mutta ne on kuitenkin samaa mieltä kuin Al-Qaida ja nämä. Mä en vaadi teiltä mitään muuta kuin, että muistatte nyt tämä minun profetiani, että tähän päin ollaan menossa. Tämä pitää paikkansa. Ja ainoa vastaus tähän, että meillä on uskoa ja meillä on henkinen ote, että me otamme oman uskomme todesta. Vain silloin Jumala auttaa meitä, ettei antikristus saa valtaa. Se on eräs työtoverini, jonka vaimo on kunnan päiväkodissa töissä, niin kertoi, että kun sinne tuli näitä muslimiharjoittelijoita, osa somaleja, niin ne ilman muuta, ne sanoo, että päivällä määrättynä hetkenä he pitää oman rukoushetken, ottaa omat rukousmatot ja he menee rukoilemaan. Pannaa heidät pois tai ei, he rukoile ja niin ne tekivät. Kristityt saivat tehdä niiden työn, paitsi että ei ne ollut kristittyjä. Ja kaikki lapset tiesi, että nämä on uskovaisia nämä muslimit. Niillä on sitä jotakin. Työpaikka menee tai ei, saavat he koulutuksensa loppuun tai ei, he eivät Jumalastaan luo. Sama mikä tapahtui jo kauan sitten jossakin, oliko se Citroenin tai Renaultin tehtaalla tuolla Etelä-Ranskassa. Oli paljon arabi- tai marokkolaisia, algerialaisia työntekijöitä. Ne sanoivat, että niin, he rukoilee määrättynä hetkenä usko voimaa. Meiltä on näky kadonnut ja Kristus ja Jumalan pyhyyden ja läsnäolon tunto on kadonnut. No niin, miettikää mihin ollaan menossa. Jumalan ihmettä me tarvitaan ja siihen me tarvitaan sitä, että me otamme tosissamme. Vai onko niin kuin eräs ystäväni, eteläpohjalainen mies, Pitkäranta tuolta Helsingistä, arkkitehti, niin sanoi, että kun hän meni omalla autolla lastensa kanssa tuonne Keski-Eurooppaan. He ajoi Ruotsin läpi ja oli sunnuntai ja he päätti, että oli oikein sellainen nätti vanha, vuosisatojen vanha kivikirkko, että mennään sinne jumalanpalvelukseen. He meni jumalanpalvelukseen ja siellä ei ollut kuin puolitussinaa ihmistä, mutta pappi piti jumalanpalvelusta. Mutta kun he meni sinne, niin osa niistä ihmisistä, jotka siellä istui, niin lähti pois. He miettivät, että mitähän tässä nyt tuli tehtyä, mutta rupesi puhumaan sitten jumalanpalveluksen jälkeen papille. Niin pappi selitti, että meillä on tilanne sellainen, että siellä on tosi suuria seurakuntia. Samaan seurakuntaan saattaa kuulua 20 kirkkoa ja siinä on ehkä 5 pappia seurakunnassa ja parikymmentä kirkkoa. Sanoi, että tässä 800 vuotta vanhassa kirkossa niin
päätettiin lopettaa jumalanpalvelus, koska ketään ei käynyt enää. Niin paikallisen pitäjän kotiseutuyhdistys teki listan ja jakoi sen, että onhan se nyt kulttuuri kuitenkin ja meidän kirkossa täytyy jumalanpalvelus olla. Niin ne jakovat sen, että eri perheet käy eri sunnuntaisin sitten kirkossa niin, että se ei mene alle 4-5 se jumalanpalveluksen käyntimäärä. Avaruutta, kaiken hyväksymistä, mutta ei ole sitä hätää, että miten minä pelastuisin. No niin, se 5 minuuttia saattoi mennä. Ja kuitenkin mä vielä tämän sanoisin, siis mä nyt vielä voin kulkea, jopa puhuakin, mutta en kauan. Että olkoon tämä teille, jotka tunnee ja teille, joita en tunne, niin olkoon tämä jonkunlainen testamentti nyt sitten. Mä aikanaan, kun mä olin täällä ja olin teidän kanssa, mä olin pappi. Ja ei kovin paljon tuntenutkaan, mutta uskaltanut sanoa pahaa kirkosta. Ja mä olin kirkollistamassa tätä kaikkea. Nyt mä olen myöhemmin miettinyt tätä pappilaa, jossa mä olen. Saanko mä muuten istua? Kun herännäisyys oli levinnyt silloin, Alahärmässä oli Ingman, Ave Ingman, täällä oli von Essen, Durkman oli Isoskyrössä, sitten oli Lapualla Nilkustaa, Malberg ja niin edelleen. Nuoria herännäispappeja, jotka oli tulleet tänne mukaan. Tänne lähetetty, tänne Härmän häjyjen paikalle, että kyllä veljet rauhoittuu, kun menevät tänne Kuukkojukkarin alueelle. Mutta kun ne tänne karkotettiin, niin täällä tulikin herätykset. Arkkipiispo, joka oli pääasiassa poliitikko, hyvä poliitikko, ajatteli, että kun Venäjän keisarikunta ja Venäjä saa tietää tällaista herätyksistä, niin Suomelta menee se vähäinenkin itsenäisyys, koska se ottaa niin kuin poliittisena liikehdintänä tämän. Ja arkkipiispa yritti saada, hän oli ainoa, joka ei allekirjoittanut ja joka ei ollut mukana, koska hän ei allekirjoittanut. Von Essenistä tuli teologian professori, Ingmanista tuli teologian professori Helsinkiin, Durkmanista tuli koko Pohjanmaan rovasti, ison rovasti. Kaikki palkittiin nämä. Niin Gustav Malberg ei saanut koskaan edes kappalaisen paikkaa mistään. Lapuan apupappina hän kuoli Kauhavan ja Lapuan väliselle tielle. Tien viereen kiveen nojaten. Se, joka, niin kuin täällä Jorma sanoi, joka ottaa sen vastaan, joka siihen Jumalaan luottaa, hän pelastuu. Tahdoit pelastaa, kiitos.